Terve! Olen Kenttämäen Jari ja toimin täällä Rovaniemellä urheiluhierojan sekä hyvinvointivalmentajan tehtävissä. Tänään tulen kertomaan muutaman sanan lantion rakenteesta, roolista ja sen toiminnallisuudesta. Hyvin usein kun ajatellaan lantion aluetta, niin nousee mieleen tämä seikka, että siellä on lihaksia, monikerroksisia ja monisuuntaisia lihaksia. Tämän puolesta se onkin vamma-altis alue. Ja tietysti naisilla siellä on enemmän haasteita kuin miehillä, koska naisilla on tämä synnytysvalmius tai alttius olemassa. Naisilla on siellä 3 reikää ja miehillä vain 2. Tämän vuoksi naisilla on tärkeässä asemassa lantion pohjalihakset. Ja monesti lantion pohjalihakset aiheuttaa vastaavia kiputiloja kuin mitä nämä ischias-oireyhtymä antaa myös kuvauksessa ilmi. En syvenny siihen tällä kertaa sen enempää. Olen toki urheiluhierojan tehtävissä enemmän syventynyt tuonne lihaksien toiminnallisuuteen ja tietysti myös ryhdin ylläpitämiseen siellä arjen kesken. Ja kun ajatellaan lantiota, niin kaikki liike alkaa lantiosta. Lantio on kaiken liikkeen keskipiste, kuten kuvataan, että liike lähtee lantiosta. Tahdon korostaa myös sitä, että ryhdin ylläpito alkaa lantiosta. Lantion alueella tunnistetaan ne puolierot ja kireydet. Ja kun ajatellaan lantiota, niin nousee mieleen tämä termistö etutiltti ja takatiltti. Etutiltissä lantio kääntyy vähän näin ja samalla mulla vähän aukeaa rintaranka. Ja kuitenkin se on vähän epäsuotuisa asento siellä käytännössä. Toinen on tämä takatiltti. Takatiltissä taas olkapäät työntyy eteen ja pää työntyy tänne eteen ja on vähän hankala liikkua sen puolesta. Ideaali asento olisi tuo keskimmäinen, eli siellä olisi suurin piirtein tämä valppaus ja valmius toimia helpommin ja rennommin. Ja kun ajatellaan lantiota, niin voi tulla tuo lonkkalepo mieleen. Jos vaikka kannattelee aina lasta vasemmalla kädellä, niin kannattaa myös vaihtaa välillä sillä oikealle puolelle. Puolieroja ajatellen nousee mieleen tuo lonkankulkistaja ja takareisi. Jos otetaan nyt vaikka tämä oikea puoli. Jos tämä oikeanpuolimmainen lonkankulkistaja on kireä, se lähtee työntämään tätä lantiota tänne oikealta puolelta tänne eteen. Samalla tämä oikea olkapää työntyy tänne taakse. Ja se aiheuttaa tämmöisen korkkiruuvimaisen efektin tuonne kehoon. Ja se voi aiheuttaa kiputiloja siellä kehossa eri puolilla. Ideaali olisi tietenkin saada se korjattua. Ja tämän vuoksi korostankin sitä lantion toiminnallisuutta ja tuntumaa. Mitä parempi tuntuma meillä on täällä lantion alueella, niin sitä paremmin me voidaan kontrolloida se lantion ryhtiä ja liikkumista. Ja mainitsin tuon takareisilihaksen tuossa aiemmin. Niin takareisilihas ja lonkan koukistaja yleensä taistelee siitä, että kumpi saa pidettyä paremmin sitä ryhtiä. Tai sitten vedettyä sen virheasentoon, jos siellä on ylikireyttä jommassa kummassa. Ja kun ajatellaan lantion aluetta, niin mainitsin vatsalihakset, eritoten poikittaiset vatsalihakset ja alaselkälihakset. Ja hyvin usein, kun puhutaan jostain lihasepätasapainosta, niin tahdotaan korostaa sitä heikkoa lihasta. Tällä kertaa puhun kuitenkin siitä epätasapainosuhteesta. Mitä pienempi se epätasapainosuhde on esimerkiksi tässä vatsalihasten ja alaselän alueella, niin sitä helpommin meillä pysyy se ryhti. Ja sitä paremmin me pystytään kannattelemaan sitä ryhtiä ja olemaan niin ikään rennosti liikkeellä.